Okei, mä löysin Tokmanilta tämmösen Hello Kitty Mystery Packin, mistä voi saada tällaisia erilaisia Hello Kittyjä. Ja tuolla sisällä on siis pussi, mistä löytyy joku näistä takana olevista Hello Kityistä. Ja mä haluaisin näistä ehkä eniten joko ton pinkin Hello Kityn tai sitten ton pinkin. Tai mä en tiedä minkälainen toi secret on, koska mä en ole nähnyt, että kukaan olisi saanut semmoista secrettiä. Niin semmonenkin olisi kyllä söpö. Tai sitten noi cinnamon rollit. Ja näitä saa siis Tokmanneilta ja tää maksoi 6 €, kun siellä on nyt -40% kaikki lelut. Mutta tää oli ainakin viimeinen siellä Tokmanilla, missä mä kävin. Niin en osaa sanoa, missä näitä on enää jäljellä. Mutta nyt avataan tää ja katsotaan, että minkälaisen Hello Kityn mä saan. Ja näitä paketteja on siis myös semmosia pinkkejä, mutta niin kuin mä sanoin, niin tää oli viimeinen. Okei, täällä on joku sininen. Okei, mä sain sen cinnamon rollin, mutta oli tää sininen. Kuinka söpö? En mä kestä. Okei, tää on aivan sairaan söpö. Ei haittaa yhtään, ettei tullut sitä valkosta. Eli mä sain nyt ton, mikä on tuolla. Ja tää on siis cinnamon roll mint. Mutta tää on ihan super söpö, vaikka ei nyt tullutkaan mitään Hello Kityä, mutta oikeastaan tää on ehkä jopa söpömpi. Ja siis mä en nyt ainakaan tiedä, mistä noit enää saa, koska tää oli viimeinen paketti tosiaan sieltä Tokmanilta, mistä mä hain. Et varmaan netistä kannattaa katsoa Tokmanin verkkosivuilta, että missä on jäljellä, jos tämmöisen haluaa vielä itselleen saada. Mutta ihan superkiva idea, että on tullut niinku tällaisia Hello Kitty-teemaisia. Mut hei, kerro tuolla kommenteissa, että jos säkin oot unboxannut tämmösen, niin minkä noista sä saat. Mun mielestä tää mun cinnamon roll on ainakin aivan sairaan söpö.